Hei taas! Nyt on jälleen kulunut pidempi aikaväli videosta kuin se, mihinkä te olette saattanut ehkä tottua. No syy siihenhän on hyvin yksinkertainen. No, nyt kun on kesäloma alkanut ja mulla on ollut aika paljon muuta hommaa tässä, mä en vaan ole yksinkertaisesti kerinnyt kuvaamaan teille videota, vaikka mulla on ollut jo yli kuukauden ajan se 50 tilaajaa. Kiitos teille kaikille siitä. Mutta mun lähes kaikki aikaisemmat videot on ollut panssarivaunuihin liittyviä. No, ettei tää kanava nyt ihan kokonaan kuitenkaan mene panssarivaunujen osalle, niin tänään tehdään jotain muuta kuin panssarivaunuja. Ja itse asiassa mulla on tällä hetkellä jo 52 tilaajaa. Kiitos teille kaikille, jotka olette tilannut tai ylipäätään katsonut näitä mun videoita. Te ette ymmärräkään, kuinka paljon joka ikinen tilaus merkittää mulle. Mutta nyt mennään aiheen pariin. Ja tänään meillä toimii aiheena mikäs muukaan kuin Ervin aavikkokettu Rommel. Mutta ennen kuin mennään itse tarinaan, mun on pakko mainostaa harrastepajaa. Nimittäin koko tähän videoon idea lähti, kun mä kävin harrastepajalla, joka on siis tämmönen pienoismallikauppa, missä myydään erinäköisiä pienoismalleja. Niin mä kävin sieltä hakemassa Ervin Rommelin pienoismallina. Ja pakko vielä sanoa, että te kaikki, jotka olette edes vähän kiinnostuneita tankeista tai edes tykkäätte kasailla kaiken näköisiä pienoismalleja, niin käykää harrastepajalla. Se on hyvä kauppa ja sieltä te löydätte oikeasti kaiken, mitä te ikinä tuutte haluamaan. Täytyy kyllä sanoa, että mä oon ehkä vähän innostunut noista pienoismallitankkien kasailemisesta. Nimittäin samalla kun mä hain ton Rommeli, niin mä ostin sieltä kans yhden Tiger 1 pienoismallina. Ja totta kaihan multa löytyy pienoismallina vielä T34 ja King Tiger. Mutta nyt mennään itse Afrikkakorpsien ja Ervin Rommelin kimppuun. Ervin Rommel syntyi Saksassa Heidenheim-nimisessä osavaltiossa vuonna 1891. Poika kiinnostui varhaisessa iässä mähinöinnistä ja niin 1910 vuonna hän päätti käydä ensimmäisen upseerikoulunsa. Siinä ei kauaa koulutusta käyty ennen kuin jo ensimmäinen maailmansota syttyi. Ensimmäinen taistelu, johon Rommel otti osaa, oli Ranskassa Blade-nimisessä kylässä. Tuolloin Rommel oli jo luutnantin asemassa. Rommelilla oli siis kasa omia joukkoja, kun he etenivät sumuisessa säässä. Kunnes tuli vastaan näky. 15 ranskalaista syömässä kylässä aamupalaansa. Ei muuta kuin kiväärit laulamaan ja muutama ranskalainen kumohon. Eteneminen jatkui. Ei kuitenkaan kauaakaan, kun saksalaisten oli peräännyttävä. Rommelin joukkoja nimittäin tulitettiin useista kylän taloista. Porukkaahan siellä oli kuitenkin ollut enemmän, mitä Rommel joukkoineen oli alun perin luullut. Perääntyminen siis oli ainoa vaihtoehto. Vai oliko? Tämä hullumies Rommel nimittäin pohti päänsä puhki, odottaisiko lisää joukkoja vai menisikö aseet laulaan painimaan. No kyllähän te arvasitte. Rommel joukkoineen palasi takaisin kylään ja ajoi ranskalaiset takaisin kotia. Siitä taistelusta siis mentiin ylpeänä voiton kanssa kotiin. Seuraava mainittava taistelu sijoittui Pohjois-Italiaan vuodelle 1917. Siellä kävikin sitten aika mieltä vääntävä tapaus. Rommelilla oli 500 miestä ja vastassa oli 10 000 miehen divisioona, joka oli perääntymässä. Rommel joukkoineen lähti siis aseet laulaen kohti ylivoimaista vihollista. Tällainen tempaus sai vihollisen uskomaan, että heidät on piiritetty ja koko 10 kilon poppo antautui. Ja tässä taistelussa Rommel menetti vain 6 miestä. Siis miettikää nyt, 6 menetetyllä miehellä saatiin 10 000 antautumaan. Vittu mikä jätkä. No joo, pakko mainita, että nämä Rommelin joukot oli kuitenkin erikoiskoulutettuja eikä mitään pellehermanneja, mutta silti. Seuraava mainittava taistelu siirtyykin jo toiseen maailmansotaan vuoteen 1940. Tällöin Rommel johti panssaridivisioonaa Ranskassa hyvällä menestyksellä.
Rommelilla oli siis homma hanskassa ja tästä syystä Hitler päätti lähettää Rommelin Pohjois-Afrikkaan vuonna 1941 auttamaan italialaisia. Siellä tilanne oli sitten se, että Rommelin joukot yritti saada Egyptin itsellensä, mutta oli silti saanut turpaansa. Rommelille lyötiin sitten käteen kevyt divisioona, johon kuului 131 panssarivaunua. Semmoinen panssarivaunudivisioona ei sitten riitä paskan vertaakaan. Rommel päätti tehdä onnistuneesti suunnitelman, niin vilkas kettu kuin hän oli. Rommel nimittäin tiesi, että Libyan pääkaupunki Tripoli oli täynnä miehitettyjä joukkoja, jotka olivat sitten hankkimassa tietoa. Ja Rommel päätti sitten laittaa pystyyn kunnon paraatin. Hän laittoi kaikki tankit kulkemaan kylän läpitte, sen jälkeen toiseen suuntaan näyttämään joukkonsa aivan helvetisti isommilta, mitä ne todellisuudessa oli. Ja brittien kätyrithän oli sitten ihan kauhun vallassa ja soittelivat muille, että niillä on tankkeja ihan liikaa ja ettei ne pärjää. Ja niin saksalaiset saavat Tripolin itsellensä käytännössä ilman vastarintaa. Siis jätkä teki feikki tankkiparaatin ja sai sillä koko Tripolin itsellensä. Onko tollasta tehty koskaan ennen? No, sitten Rommel sai käskyjensä alle myös italialaisia joukkoja. Rommel ryhtyi hyökkäykseen, vaikka se oli juuri nimenomaan kielletty. Hänen ideanaan toimi hyökkäys, vauhti ja voima. Rommelin taktiikkana toimi päästä brittien selustaan rintamahyökkäyksen sijaan. Uudestaan ja uudestaan Rommel pisti miehineen brittiläisiä taivaisiin. Siinä samalla tuli valloitettua Tobrukin kaupunki oikein kunnon taisteluissa. Näihin aikoihin Rommelista syntyi legenda, erämaakettu eli Desert Fox. Ja itse asiassa saksalaisjoukot ei ollut ainoita, jotka katsoi Rommelia ylöspäin. Jopa Yhdysvaltain presidentti Dwight Howard kommentoi sotasankaria näin. Rommel on merkittävä kenraali, mutta ei teräsmies. Vuosi oli 42, kunnes Rommel tuli siihen lopputulokseen, ettei tästä sodasta tule enää lasta eikä paskaa. Rommel oli myös fyysisesti huonossa kunnossa. Miestä häiritsi matala verenpaine, verenkiertohäiriö ja mahakatarri, joka on mahakalvon tulehdus. Eihän siinä ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin lähteä takaisin Saksaan hoitoon. Mutta siinä samalla tuli tilaisuus tavata itse pääpahis Hitler. Kun Rommel tapasi Hitlerin, hänelle selvisi, että Hitlerin näkemys etulinjan tilanteesta oli vähän erilainen, mitä se oikeasti oli. Ei siinä muuta kuin takaisin Afrikkaan, jossa tilanne näytti Saksan osalta erittäin pahalta. Vastassa oli brittiläisten joukot, jotka olivat melkein tuplasti isommat kuin Rommelin joukot. Siitä taistelusta saksalaiset ottivat turpaan ihan huolella, ja vuonna 1944 se mitä armeijasta oli jäljellä antautui Briteille. Rommel kuitenkin pääsi takaisin Saksaan, koska hänet oli käsketty sinne. Heinäkuussa vuonna 1944 Rommelin autoa tulitettiin vakavasti. Rommel ajoi vahingossa puuhun ja lensi tuulilasin läpi. Ei siinä mitään muuta kuin kallon murtuma ja muuta kivaa. Rommelia epäiltiin brittiläisten salamurhayrityksen auttamisesta ja Hitler halusi hänestä eroon. Kun Rommel makasi sairaalassa, hänen ovelleen tuli 2 upseeria. Heillä oli huonoja uutisia. Rommelilla oli tasan 2 vaihtoehtoa. Joko lähdet Berliiniin selittämään itse Hitlerille tekosi, tai teet itsemurhan ja jätämme perheesi rauhaan. Rommel valitsi tuon jälkimmäisen vaihtoehdon. Niinpä Rommel hyppäsi heidän autonsa kyytiin ja about 5 minuutin ajomatkan jälkeen Rommelille lyötiin käteen ruiskutettava myrkky. Rommel laittoi ihonsa läpi neulan ja ruiskutti myrkyn. Ja siitä 2 minuuttia eteenpäin Rommelilla sammui kokonaan valot. Ja näin sotalegenda oli kuollut. No niin, siinä oli taas aikamoinen pläjäys tietoa. Jos tämmöiset lyhyet tarinavideot ja hauskat faktat kiinnostaa, suosittelen ehdottomasti pistämään tämän mun kanavan tilaukseen. Ja me nähdään ensi videon parissa. Se on moro! Psst, jai niin, muistakaa käydä semmosessa osoitteessa kuin harrastepaja.fi.